kuinka tehdään ajolinja ulkoreunan mukaan, kun rajat on piirretty. Otetaan tuolta peltovalikko, rajat. Sitten sitä peltoa, missä ollaan, niin muokkaa. Ja sitten täällä on tämmönen kuin rajapisteet. Valitaan se. Ja sitten sen jälkeen otetaan vaikkapa tuo vapaa käyrä, että se menee sen mukaan. Sitten valitaan, että se menee työkoneen verran vasemmalle. Sitten valitaan täältä, tätä voi vähän zoomata suuremmalle eka, että siinä on helpompi klikata. Valitaan siihen A ja tänne B. Ja sitten vahvista. Sitten täältä taaksepäin. Tuosta talonkuvaa. Vahvista. Talonkuvaa. Ja sitten täältä kierrätetään näitä ajolinjoja. Valitaan täältä se vapaa käyrä, mikä äsken tehtiin. Tuo vielä AP. Nyt on vapaa käyrä ja se on oikeassa kohdassa.